se tällylämpö päällä, mutta eipä se haittaa mitään. Niin, justi joo. Tää vielä ei koske mihinkään. Niin tuo. Siis vähän, sitä kun mä lähden siirtyyn tunnepuolelle, niin kahta isossa kamerassa, että mä en mene ulos kuvasta. Joo. Nyt mä lähden siirtyyn tänne päin. Mä menen tänne. Oon tässä sä toisessa laijassa nyt. Ja se nyt näyttäisi isossa kuvassa. Ihan hyvä. Joo, niin, siinä on hyvä. Mä vein vielä sitä keskelle yhden kerran. Pikkusen, että mä nyt... Mutta sitä pitää sitten säätää, niin... Joo, kyllä. Siinä kasvo nyt tuo ylä... Vai onko niin, sä vähän istutkin köyhys. Niin, voi olla, että joo, köyhys. Niinpä se on. Joo, kyllä. No niin, sitten mä menen keskelle vielä tähän, niin se on keskelle vielä sitten. Kyllä, siinä. Se on nyt testi tälle tehty, niin tehdään nyt seuraava testi tällä, että pannaan alavalon päälle. On vähäksi aikaa kiinni. Jees. No niin, tässä keskellä näkyy nyt aika hyvä kuva ja mä en tiedä kannattaako tässä vaihtaa paikkaa, kun mehän on kokkeiltu se. Aina vaihdetaanpa paikkaa, että sehän ei tiedä mitä se sanoo, vaan että niin. Ei ole se niin. Pikkusen siirrytään tänne toiseen raittaan. Menikö laittaa jotenkin? Mä katson, kameraa suoraan tässä ja joo. Onko tarkka kuva pikkukamerassa? Kyllä on. Toinen leuma. Mulla on täällä toisessa leumassa. Hyvä. Sillä lailla passaa hyvin. Joo. No niin, se on se koe. Nyt oli koettu etuvaloilla kokeiltu tämä. Joo. Semmonen. Nyt on takavalot päällä. Ja etuvalot on päällä tässä kohdassa. Ja näyttääkö... Sinikan kanssa ei näy pojuja, mutta täällä kummassakin reunassa näkyy vähän nämä valot. Niin kuin. Joo. No entäs nyt kun mä siirryn tänne reunaan? Komiksi ihan. Sillä lailla takavalot, takavaloja voidaan vielä kiristää pikkusen. Joo. Miltä näyttää naaman väri tässä, kun vetäset lähikuvassa? Se on vähän niin kuin nuotiolla istus pikkusen. No se on hyvä, semmoinen se pitäisi ollakin vähän joo. Ajatus sitten, että olisi tuommoinen hämärä tuo valo. Joo, ja sehän nyt kyllä, kun se nuotio tulee, niin sehän siinä se sitten kyllä... Se vielä sitten vähän väläkyttää. Se väläkyttää, elävöittää joo. Sitä ihan ja tässähän se nuotio sitten näkyy tietysti. Joo. No niin, mä otan vielä keskelle yhden, niin katsotaan muuttaako se silloin, jos on keski-ihmisiä on tässä paikalla, niin otetaan näin. Oho, joo. Kyllä. No ei, en tiedä kyllä kun on johon no joo. Mä no, otanpa istu vielä siinä vähän aikaa, niin katsotaan ja rauhallista kuvaa siinä. Tällä lailla mennään. Nyt siirryppä keskelle kanssa. Tässä saa voi ottaa, voi vieläkin rajata vähän eri lailla tätä hommaa. Niin, voi pikkusen voi olla, että yllällä on liikaa. Niin, voi olla vähän niin. Tilla. Ei käännetä vielä, kun käännetään sitten. Meipä vielä laajemmas sinne niin. Ei yhtään laajemmas enää, siitä ei kärsi mennä, siinä on just sopiva. Se pitää melkein tähän no, kyllä tämä tekee nyt, se tekee, kato ylös, tekee, pikkusen pitää panna vähän. Tämä voi vähän niin kuin, sitten kahtoa sen mukaan, niin voithan sä näin kato pikkusen tehdä, jos sillä on, ne ihmiset istuu, miten sattuu siinä. Niin. Niin. Minusta nyt tämä väri olisi tästä ruudusta kahtoa hyvän näköinen. Joo. Mutta me nähdään sitten vasta editissä se, miltä se näyttää. Joo. Tehdäänpä vielä nyt semmoinen, kun no etuvalot sammutetaan ja otetaan... Nyt on vaan etuvalot hieman päällä. Minimissä etuvalot on ihan... Niin. Ihan minimissä, mitä ne voi olla. Valkoinen viikon näkyy, en tiedä tuo paha mikä siinä, mutta haluatte ehkä me tällä koekuvalla päätä.